Säveltäjä Pötköllä oli inspiraatio hukassa. Mitä sä soittaisit? Hän halusi kovasti säveltää uutta musiikkia, mutta ei vain tahtonut keksiä, mistä alkaisi. Soitin oli valmiina ja tassutkin oli verryteltynä, mutta mikä voisi olla sellainen aihe, josta näin marraskuussa säveltäisi? Ulkona on kylmää ja märkää, eikä herkkujakaan ole saanut moneen tuntiin. Yhtäkkiä Pötkö sai kuitenkin ajatuksen. Ehkä taustalla oleva tonttu kuiskasi sen. Tietenkin se täytyisi olla joululaulu. Pötkö ryhtyi tuumasta toimeen. Tästä tulisi kaikkien aikojen jouludiskohitti. Semmostako jytää tällä kertaa? Tätä meillä soitetaan koko joulu.